No niin, morjesta vaan. Se olisi Formula-kausi 2019 laitettu käyntiin tänä aamulla tuolla Australiassa ja ajattelin vähän laittaa omaa analyysiä tosta, kun on tullut 94 vuodesta asti seurattua lajia kuitenkin ja aika tiiviisti ja ajattelin ruveta vähän höpisee omia kommentteja, että miten omasta mielestä homma menee ja ehkä koittaa kaivaa jotain semmosia näkökulmia, että mitä ei ehkä välttämättä varsinkaan Suomen mediassa kerrota, niin katsotaan sitten miten hyvin onnistuu ja onko kiinnostusta ja jatkaako höpinöitä. Mutta tosiaan tänä aamulla alkoi kisat ja ei hirveästi niinku harmittanut suomalaisena herätä, kun tosiaan Valtteri Bottas otti Mersulla ihan niinku ylivoimaisen voiton, että ei niinku kellään muulla ollut mitään asiaa oikeastaan kisan voittoa, että Valtteri oli vähän niinku eri sarjassa, ja mikä oli tosi hyvä niinku Bottakselle, kun viime kausi meni tosi alamaissa, se loppukausi varsinkin, ei tullut yhtään voittoa koko kautena ja vähän oltiin jo potkis pois ja jatkuuko hommat ja kyllähän sen niin kuin näkikin, että olemus oli aika semmoinen alistunut ja muuta, mutta nyt sitten näytti tulevan vähän uutena miehenä ja sehän on tietysti Bottakselle niin kuin hankala paikka, että ajaa niin kuin yhdessä sarjan parhaista talleista, mutta sitten siellä on niin kuin Lewis Hamilton tallikaverina, joka käytännössä pitää voittaa, jos haluaa voittaa maailmanmestaruuden, niin ei välttämättä ole helppo homma, mutta siinä on kuitenkin sit onnistuttu niin kuin Nico Rosberg 2016 ja silleen, että ei se Hamiltonkaan niin kuin voittamaton ole, mutta pitkä kausi edessä. Ja tosiaan tämän päivän kisasta niin nähtiin taas aika selvästi se, että talvitestit on talvitestejä ja sitten kun ruvetaan ajaa kisaa, niin sitten alkaa ihan eri hommat. Et Ferrarihan oli semmoinen selkeä ennakkosuosikki talvitestien jälkeen. Et kaikki asiantuntijat povas, että tämä on niinku Ferrarin vuosi ja Mersulle ei oikein kulje. Ja sitten kun tuli ensimmäisen kerran ajettiin niinku tosissaan kisaa, niin kyllä se sitten niinku Mersu näytti, että he nyt ainakin tuo Australian radalla oli niinku ihan täysin ylivoimaisia. Mutta sitten oikeastaan niinku jos sen asian taakse vähän katsoo, että ensinnäkin mitä tässä kisassa nyt tapahtui. No Bottas oli ylivoimainen. Se oli hieno juttu, että se varsinkin on niin kuin henkinen puoli kunnossa, että vaikka kisan lopussa, kun tänä vuonna on semmoinen uusi uudistus tullut, että kisan nopeimman kierrosajan ajanut saa yhden ylimääräisen M-pisteen, mikä antaa sitten semmoisia taktisia mahdollisuuksia siihen loppuun, että jos on niin kuin esimerkiksi tilaa taaksepäin, niin voi käydä ylimääräisen varikkokäynnin, ottaa uudet pehmeät renkaat siihen ja sitten koittaa ajaa niin kuin nopean kierrosajan siihen. Ja Bottaksella olisi ollut siihen niin kuin mahdollisuus kysyä tallilta, että mitäs tämän kanssa tehdään, niin sitten talli sanoi, että varmistetaan nyt vaan tämä voitto, että kun se on kuitenkin tietynlainen riski, jos käy siellä varikolla, niin sitten että eivät päästäneet varikolla, niin Bottas totesi, että okei, hän ajaa sitten näillä vanhoilla renkailla sen ja ajokin yli puoli sekuntia nopeammin kuin kukaan muu. Et otti vielä sen kisan nopeamman kierrosajan, eli ne maksimipisteet. Ja esiintyi niin kuin tosi itsevarmana ja muuta. Ja tosi hieno homma. No sitten Hamilton tuli toiseksi. Oli semmoinen tietysti, että kiva, tiimillä meni hienosti, tiimi otti maksimipisteet. Sitten vähän niin kuin purnas sitä jo kisan aikana radios, että miksi hänellä on tämmöinen taktiikka. Eli itse asiassa se, mihin voisi tässä nyt puuttua, niin Mersun kisataktiikassa, kun Vetteli lähti niin kuin ensimmäisenä näistä huippujätkistä varikolle, ja silloin tietysti Bottas johti, sitten Hamilton oli siinä Mersuista siinä Vettelin edessä, ja Mersu pisti Hamiltonin varikolle, ne niin kuin vastasi tähän Ferrarin kisataktiikkaan, ja sitten se niin kuin, että Hamiltoni oli sillä hetkellä niin kuin Mersun kakkoskuski, ne vastasi sitä Vetteliin vastaan, vaikka olisi välttämättä tarvinnut ja pelasi sen niin kuin pois, että kisa olisi voinut olla erinäköinen, jos esimerkiksi Bottas olisi laitettu siinä kohtaa varikolle ja Hamilton olisi saanut jatkaa, olisi ajanut nopeita kierroksia ja sitten olisi tullut Bottaksen eteen Bottaksen omalla varikkokäynnillä, mutta tämä on nyt tietysti tämmöistä spekulointia, mutta se oli kiva niin kuin huomata, että Mersu pelasi niin kuin
ei missään mielessä pelannut niin kuin sitä taktisesti, että olisi koitettu Hamiltonilla voittoa. Eli niillä on nyt niin kuin tässä vaiheessa ainakin 2 selkeää kuskia, jotka saa ajaa keskenään. Se on hieno homma. Ja kun sitten taas esimerkiksi, jos mennään Ferrariin, joka lähti vähän testien jälkeen ennakkosuosikkina, no ei oikein kulkenut. Siellähän oli niin kuin Leclerc otti Vettelin lopussa kiinni, olisi ollut nopeampi. Mutta sitten taas kysy tallilta, että saanko ohittaa. Talli sanoi, että et saa. Eli Ferrari on selkeästi naulannut, että Vetteli on ykköskuski. Leclerc soittaa viulua siinä rinnalla. Ja no, mitä se kertoo Leclercistä, jos mietitään, että olisiko nuori Lewis Hamilton tai nuori Max Verstappen tai nuori Kimi Räikkönen todennut jotain tämmöistä. Paha sanoa, mutta Leclerc nyt on ainakin ihan niin kuin siipimies tänä vuonna siellä Ferrarilla. Toi niin kuin osoitti sen. Ja näin. No, mitäs kisasta muuten? Red Bulli oli tosi kaksijakoinen, mutta tosi vahva. Eli Max Verstappen jo 3, eli Ferrareitten edelle. Sekin tuli vähän puskista. Ne sanoi testeissä, että heillä on vahva auto. Mutta sitten se vähän niin kuin jäi sen Ferrarin niin kuin Ferrari on ennakkosuosikki, jäi sen alle. Pääsi vähän ehkä yllättää sieltä. Mutta sitten taas Pierre Gasly oli tosi surkea, ei päässyt edes pisteille. Eli sitten taas semmoista ei niinku välttämättä hirveän kauan katsella tuommoisessa Red Bullissa. Kyllä siellä pitää niinku pisteitä ruveta tulee, jos meinataan niinku merkkimestaruus voittaa niinku molemmilla autoilla. Mutta mielenkiintoisen tässä Red Bullin tilanteesta tekee nyt se, tosiaan Verstappenia jo 3, niillähän on nyt Hondan kone, ne on ajanut Renaultin koneella monta vuotta, mutta nyt vaihtavat Hondan koneeseen, mitä niinku taas McLaren on kehittänyt tässä edellisenä parina vuonna. Mutta ei ole oikein kulkenut, mutta nyt kun se tuli Red Bulliin, niin nyt rupesi kulkemaan. Ja se voi olla todella vaarallinen yhdistelmä niin kuin kuskien maailmanmestaruuden kannalta, Max Verstappen ja Red Bull Honda. Et sitä odotellaan niin kuin tosi mielenkiinnolla. Et sehän on, jos miettii tonne vähän niin kuin historiaa, niin Red Bullihan oli niin kuin siinä ennen Mersun valtakautta. Vetteli voitti Red Bullilla 4 maailmanmestaruutta. Siellä on Adrian Newey, joka on autosuunnitteluvelho, joka on muun muassa suunnitellut Mika Häkkisen McLarenit aikanaan, millä Mika voitti mestaruudet. Ja sitten tosiaan Red Bullilla Vetteli voitti 4 mestaruutta. Sittenhän oikeastaan silloin 2014 tuli moottoriuudistus, mistä alkoi tämä Mersun voittoputki. Et Mersu on nyt voittanut sieltä niinku 5 mestaruutta putkeen. 14, 15, 16, 17, 18. Hamilton 4, Rosberg 1. Mutta se Red Bull ei ole pärjännyt, koska niillä on ollut Renaultin moottori, kun Ferrari tai Mersu ei kumpikaan halua antaa niin kuin pahimmalle kilpailijalleen niin kuin sen toisen lisäksi niin omaa moottoria, koska ne tietää, että kun siellä on Adrian Newey, jos se saisi tehdä auton niin kuin jommalle kummalle niistä, niin niistä moottoreista niin voisi olla Mersu tai Ferrari helisemässä. Mutta mielenkiintoinen juttu nyt siellä on Honda, joka niin kuin panostaa Red Bulliin paljon ja pääsivät heti ekas kisassa 3. Että oli niin kuin McLarenihan ei ole kertaakaan ollut nyt Hondan kanssa tässä viimeisellä vedolla niin palkintokorokkeella. Ja sitten oikeastaan niin kuin, nyt sitten McLarenin vaihto Renaultille. Eli Renault lähti Red Bullilta. Ne heivas sen pois ja sitten se tuli McLarenille ja sitten siellähän paukkui toinen kone. Et sit, en tiedä mitä siellä pilttuussa sit ajatellaan, kun Red Bulli veti 3. ja heillä paukkui se Renaultin kone, mikä piti tulla sitten pelastaa heidän hommaa. Sinällään harmi, koska olisi ihan kiva nähdä, että McLarenikin taas pääsisi niinku voittokantaa takaisin. Että se kuitenkin menestyksekäs ja pitkillä perinteillä oleva talli. Mut joo, mitä tästä niinku ehkä, jos katsoo kautta eteenpäin, niin seuraavaksi ajetaan Bahrainissa. Ihan erilainen ratas ja on lämpimämpi. Uskon, että Ferrari tulee iskeä lujaa takaisin. Ei ole tää kausi vielä todellakaan nähty, vaikka Mersu oli nyt ylivoimainen. Vetteli tulee olemaan vahva. Red Bulli tulee olemaan vahva. Ja oikeastaan mikä nyt niin kuin on mielenkiintoista, kun katsoo maailmanmestaruus
taisteluun, niin kuin kuskien maailmanmestaruustaisteluun, niin nythän Red Bullilla ja Ferrarilla on selkeästi ykköskuski, kuka ajaa sitä, niin kuin, sille pelataan ne kaikki pisteet. Ja Mersulla taas nyt Bottas ja Hamilton ajaa niin kuin toisiaan vastaan kuskien maailmanmestaruudesta. Et se on niin kuin sit jännä nähdä, että vaikuttaako se jotain ja joutuuko Mersukin sit naulaamaan sen ykköskuskin missä vaiheessa, että mihin tämä kausi niin kuin sen osalta lähtee liikkeelle. Et siinä mielessä on tosi tärkeää, että Bottas pystyy niin kuin alkukaudesta ja ajaa hyviä kisoja ja ottaa mahdollisimman paljon pisteitä. Koska Ferrari on niin kuin mokannut sen sillä hommalla varmaan niin kuin kans, tää puhutaan, että esimerkiksi viime vuoden maailmanmestaruus olisi tullut, jos olisivat ajattaneet pelkästään Vettelille. Mut en tiedä, paha sanoa. Tää on mielenkiintoinen asia niin kuin seurata. Sitten tietysti se, että mitä se niin kuin tulee vaikuttaa se kisan nopein kierrosaika, että siitä saa sen 1 pisteen. Että esimerkiksi Ferrarilla olisi ollut niin kuin mahdollisuus tänään ajattaa Leclerc, pistää siinä lopussa varikolle, ottaa pehmeät renkaat, ajaa se kisan nopein kierros, mutta eivät tehneet sitä. En mä tiedä, oliko ne sitten niin jotenkin sokissa tai jotain, kun ei nyt sit oikein kulkenutkaan ja muuta. Et sehän on vähän muutenkin, jos palaa vielä tähän Ferrari, Red Bull, Mersu kolmikkoon, minkä kesken tää todennäköisesti molemmat maailmanmestaruudet tänä vuonna ratkaistaan, niin Red Bullilla ja Mersullahan on semmoinen tosi niin kuin pitkäjänteinen työ ja siellä on niin kuin Mersulla molemmissa ollut samat tallipäälliköt pitkään, Horneri Red Bullilla ja Wolffi Mersulla, mutta sitten siellähän on niin kuin tapahtunut paljon vaihdoksia ja taas on uusi tallipäällikkö tähän vuoteen ja muuta. Et siellä on varmaan tosi kovat paineet siellä Ferrarilla saada se homma lentää ja sitten ehkä, että jos ei se lennä, niin sitten siellä voi taas niin kuin ovi heilua. Siinä mielessä mielenkiintoinen seurata, että mitä Ferrarilla tapahtuu. No sitten jos miettii muuten mitä niin kuin kisassa tapahtui ja miten kausi näyttää. Kimihän meni Alfa Romeolle. Oli semmoinen niin kuin tasapaksu suoritus. Oli siinä niin kuin pääsi pisteille. Tallipäällikkökin oli ihan tyytyväinen kommentteihin. Ei siinä mitään, mutta ehkä vähän itsellä semmoinen fiilis, että onko siellä se viimeinen puristus enää ja se niin kuin voittamisen ja tappamisen tahto. Siinäkin, no ei jäi ajeleen toisen taa, ei päässyt ohi. Ehkä toi rata on semmoinen. Sitten taas kuitenkin, kun siellä kärjessä, niin Verstappen ajoi Vettelistä ohi. Silleen niin kuin suhteellisen selvästikin. Että kyllä taas kuitenkin nähtiin sekin, että ohittaminen on mahdollista, mutta ei se ehkä helppoa. Mutta aika niin kuin Räikköseltä ehkä tasapaksu esitys. Pääsi pisteille, tallin kannalta hyvä juttu. Olisi ehkä niin kuin, sanotaan semmoinen, niin kuin sit voisi sanoa, että on niin kuin hyvä suoritus siinä, kun jos pääsisi siihen 6. Että siinä oli kuitenkin niin kuin muutama niin kuin kisaaja vielä edessä. Et siinähän oli Magnusseni Haasilla ja Hülkenberg sitten Renaultilla edessä. No sitten Australiassa oltiin siellä Daniel Ricciardo vaihto Red Bullilta Renaultille. Vähän mielenkiintoinen, menee nostaa tosi iso tiliä Renaultilta, ja sitten olisi varmaan jäänyt siellä Red Bullilla niin kuin Verstappenin jalkoihin, ja sitten ei päässyt mihinkään oikeaan niin kuin huipputalliin, että Ricciardohan kuitenkin niin kuin pyrki varmaan pääsee Ferrarille tai Mersulle, se oli selkeä suunnitelma, mutta ei sitten päässyt. Et Mersu uusi Bottaksen sopimuksen ja sittenhän siellä on Esteban Oconkin vielä kärkkymässä sitä, että se juna meni ja sitten itse asiassa Ferrarikin otti Räikkösen tilalle Leclercin omasta kuskiakatemiasta, että sekin vähän niin kuin meni, että ainakin teki sitten Ricciardo tosi kovan sopimuksen, että saa ainakin paljon rahaa, jos ei muuta. Mutta tosi surkea esitys oli. Että ei se Renault, ei niinku vauhti riittänyt tässä, mutta taas tietenkin kauden eka kisa ja onhan sielläkin organisaatiossa niinku rahaa kehittää sitä autoa, ettei se niinku siitä sit välttämättä ole kiinni, mutta
katsotaan mielenkiinnolla mitä tulee, mutta tosiaan eka kisa ajettu, sitten seuraavaksi ajetaan 2 viikon päästä Bahrainissa, ihan erilainen rata, lämpimämpi. Kiinnostaa, että miten esimerkiksi Mersun rengaskulutus, niillä oli viime vuonna lämpimisoloissa vähän haasteita sen kanssa. Kiinnostaa mitä siinä käy, kiinnostaa onko Ferrari, saako ne lisää vauhtia ja sitten se Verstappen, että jos niin kuin nyt pitäisi vielä sitä kuskien maailmanmestaruutta jotenkin veikata, niin onhan tietysti niin kuin se Hamilton, Bottas, Vettel, mutta kyllä mä niin kuin jotenkin mulla on nyt semmoinen fiilis, että tää voi olla kyllä niin kuin Verstappenin vuosi, että kun se Honda moottori näyttää kulkevan ja Verstappen on kyllä on tosi kova kuski. Vielä jos se kasetti pysyisi niin kuin kasassa, ettei tulisi semmosia ehkä hölmöilyjä mitä on tullut. Mutta sitten nekin mitä on nähty häneltä kun ajetaan sateella ja muuta, niin on ollut kovia suorituksia. Mutta tulee mielenkiintoinen kausi ja kannattaa kaikkien suomalaisten formulafanien nauttia, koska Bottaskin ajaa niin kuin huippuautolla ja hyvällä asenteella nyt ja voitoista ja maailmanmestaruudesta. Et ei tää kuitenkaan niin kuin välttämättä ikuista ole tämäkään, että Suomessa ollaan näin kovalla tasolla, niin kannattaa nauttia siitä ja katsoa hyviä kisoja, mutta palaillaan sitten Bahrainin jälkeen ehkä asiaa tai katsotaan miten kiinnostusta näihin höpinöihin löytyy, mutta tämmöistä nyt tällä kertaa. Kiitoksia.